Mä näen, että se hauskasti kietoutuu sanan politiikka. Että aika paljon on politiikassa kaikkea niin kuin ongelmaa. Toisaalta on kiva, että yhteiskunta on tällä hetkellä kiinnostuneempi politiikasta kuin aikoihin. On ehkä ollut aikoja, jolloin ei ole tarvinnut niin olla tietoinen ja kiinnostunut. Nyt meillä on ainakin jotkut puheenaiheet tosi pinnalla tällä hetkellä Suomessa. No, koulutuspolitiikassakin on tärkeät vaiheet, ei vähiten sen takia, että perusopetuksessa uudistetaan opetussuunnitelman perusteet. Ja mä luulen, että koulutuspolitiikan ongelmiksi tulee tällaiset asiat, että meillä on tietyt prosessit, joilla esimerkiksi tuntijako määritellään, ja silloin tulee tämmöinen ristiriita siitä, että vaikka opetussuunnitelmaa haluttaisiin viedäkin johonkin suuntaan, niin meillä on ainakin jonkun lukion kohdallakin on määritelty niin vahvasti tuntijaossa tietyt asiat, että se estää tietynlaisen kehittämisen mahdollisuuden ja uudistamisen mahdollisuuden, jota sitten olisi kuitenkin aika iso rintamakin haluamassa tehdä. Mutta niin kuin sanoin, niin politiikassa ollaan aika silleen niin kuin vastakkainasetteluiden näkökulmasta, ja näin voisi ajatella, että sitten hyvätkin ajatukset, olkoon ne sitten virkamiehiltä tai oppositiosta tai edelliseltä hallitukselta, niin niitä niin kuin kaadetaan. Kaiken kaikkiaan haetaan niin suurta konsensusta. Sehän on se sosialisaation näkökulma, että yhteiskunnallinen keskustelu saadaan välittymään kouluun, niin aika paljon eturyhmät sitten sanelee kuitenkin, että mitä he ovat saavuttaneet, tietyt eturyhmät, esimerkiksi tuntijaossa tai opetussuunnitelmassa, niin niistä pidetään niin voimakkaasti kiinni, ettei pystytä katsoa paljonkaan pitemmälle sitten elämässä tai maailmassa tai lapsen kasvussa tähän päivään.